Moikka! Tervetuloa kaffepausin pariin. Koitetaan saada linjoille Henri Järvinen. Hetken aikaa odotellaan. Viime viikollakin Sanni tuli linjoille sille, että testattiin ensin vähän eri vaihtoehtoja, kuinka tänne etälinjoille pääsee. Joten nyt odotellaan, että Henri tulisi tänne linjoille. Toivottavasti teillä on kahvia siinä odotellessa. Voidaan hörpätä. Hörpätä tässä vähän kahviin. Mulla on tämmöistä tummapahtoa jo. Kauramaitoa siinä tai kaurajuomako se on siinä lisänä. Meillä on siis tänään aiheena hiljaisuuden voima. Ja siitä tulee keskustelemaan mun kanssa Henri Järvinen. Ja nyt odotellaan, että Henri tulee etänä linjoille. Tarkoitus oli tänään olla ihan samassa paikassa Henrin kanssa, mutta valitettavasti en sitten päässyt, mutta koitetaan saada nämä etäyhteydet toimimaan. Pyydän taas kärsivällisyyttä, niin kuin viime viikollakin, että kyllä tämä pikkuhiljaa tästä, jos vaan jaksatte odottaa. Tämä tulee myös sitten tallentana, jos on kiire töissä niin, että ei ehdi katsoa vaikka kokonaan, niin tallennetaan kyllä meidän tänne sivuille ja myös tuonne YouTube-kanavalle. Oletteko muuten käynyt katsomassa YouTube-kanavalla niitä videoita, missä ollaan testattu näitä eri palveluita ja hoitoja? Ja muutenkin nämä keskiviikkokahvit on siellä ja sitten kaikki terveiset noilta luennoitsijoilta, mitä ollaan saatu, ja niitä tulee vielä sinne lisääkin. Kannattaa käydä tsekkaa. Tosin videot löytyy myös täältä meidän Facebookista. Nyt katsotaan, että mitenkäs toi Henri. Henri, jos oot läppärillä, niin koita vaihtaa puhelimeen, jos et pääse läppärillä tulemaan mukaan. Todennäköisesti puhelimella toimii paremmin. Ja voit yrittää kirjoittaa mulle tonne viestiä sitten, jos oot linjoilla. Täällä on katsojia odottamassa jo, että päästään keskustelemaan aiheesta. Mut hei, tässä onkin teille hyvä harjoitus, koska kyseessä on hiljaisuuden voima, niin nyt sulla on hyvä hetki aikaa olla ihan hiljaa, jos mäkin oon hiljaa. Kyseessä on hiljaisuuden voima, niin nyt sulla on hyvä hetki aikaa. Nyt mä laitoin tämän omaan videon täältä, että mä näen, onko tullut Henri linjoille nyt. Pahoittelen, että lisätään Henri. No niin, moikka. No niin. Jes, kuuluuko ääni? Ääni kuuluu. Missä sä oot? Olen täällä seurakuntien talolla Kalliossa. En ajatellut olla työhuoneessa, niin vaatin tämmöisen vähän vapaamman ympäristön. Täällä on meillä tämmöinen tilannehuoneeksi kutsuttu paikka, jossa on meillä tämmöistä yhteistoimintatilaa. Täällä voidaan järjestää erilaisia kokouksia ja työskentelyjä ja muita. Nyt tietysti korona-aikana on talo aika hiljainen, niin täällä on aika rauhallista nyt istuskella vähän väliin niin kuin tuolla pienessä työkopissa. Siitä sopivana aasinsiltana, niin ensimmäisenä tervetuloa meidän kaffepaussille. Onko sulla kahvia siellä? On, kyllä. No niin, hyvä. Tai mä käyn tuosta ihan pikaisesti hakemassa kohta. Niin. No niin, hyvä. Eli siis esitellään nyt siis, että kun sinä olet Henri Järvinen ja meidän aihe on tänään hiljaisuuden voima, niin kerropas Henri, kuka sinä oot? Jes, eli Järvisen Henri, ja
toimin tosissaan Helsingin seurakunnissa pappina. Olen täällä työskennellyt reilu 10 vuotta. Ja päävastuualue mulla nyt viime vuosina on ollut tämmöiset koulutusasiat, toiminut niin kuin spiritualiteetin ja hengellisen ohjauksen, meditaation, tämmöisten nykyaikaisten hengellisten muotojen kouluttajana ja kehittäjänä. Meillä on tämmöinen Hiljainen tila-sivusto, joka on tämmöinen alusta sekä meidän että sitten meidän yhteistyökumppanien toiminnalle. Ja sen kautta sitten ollaan erilaista kurssia, koulutusta, tapahtumaa sitten järjestetty. Ja oltu myös minä olen messuilla mukana nyt, en muistakaan kuinka kauan, varmaan kuin joku 8-9 vuotta ollaan oltu aktiivisia messuyhteistyökumppaneita. Se on hienoa. Hei, tuohon liittyenkin, niin teillä on tosi paljon hyviä luennoitsijoita meidän messuilla. Ja katselinkin juuri, että mikä on se semmoinen punainen lanka, niin ehkä hiljaisuus ja meditaatio on semmoinen aika johdatteleva voima teillä, teidän teemoissa. Haluatko sä kertoa vähän näistä lisää? No, meillä siis ohjelma valikoitu oikeastaan viime vuoden ohjelman pohjalta, että haluttiin niin kuin pitää yllä jo viime vuonna niin kuin suosittuja just hiljaisuuteen ja meditaatioon. Sitten meillä on vähän musiikkiin liittyviä ohjelmia, jotka siellä Finlandia-talossa oli hyvin veti porukkaa. Ja sitten me ajateltiin, että otetaan sen tyyppisiä teemoja, jotka myös ehkä tässä koronatilanteessa on niin kuin jotenkin hyödyllisiä. Tavallaan katsellaan vähän niin kuin etänä, että tavallaan se, jotenkin se ohjelma olisi semmoinen, että sitä on niin kuin miellyttävä seurata niin kuin kotoa käsin. Eikä välttämättä vaadi sitä, että sun pitää olla siellä livenä paikalla. Mm. Ja toki tämmöinen niin kuin perushiljaisuus, sen eri muodot, niin kuin meditaation tai retriitin näkökulmasta on semmoinen aihe. Ja sitten meillä on tämä pyhiinvaellus on yhtenä teemana. Tuossa marraskuussa avattiin tänne Helsinkiin 2 tämmöistä meditaatio-pyhiinvaellusreittiä tuonne Uutelaan ja Seurasaareen. Niistä ja siitä pyhiinvaelluksen niin kuin ajattelusta on yksi ohjelma, joka sitten ja on varmasti niin kuin tähän aikaan sopiva. Itse asiassa nämä pyhiinvaellusreitit tuossa joulun alla keräs lähes 1000 käyttäjää, että nyt tosi nopeasti parissa viikossa niin kuin ihmiset löysivät näille reiteille ja ne on ollut tosi suosittuja. Selkeästi niin kuin, vaikka ei ehkä voida kokoontua samalla tavalla kuin ennen tällä hetkellä, niin sitten tämmöiset luonnossa liikkumisen ja tämmöisen niin kuin oman hiljentymisen harjoitukset on ollut tosi suosittuja sitten ihmisten parissa. Aivan. Miten heitä kun sanana tai tällaisena sanaparina hiljaisuuden voima, niin mitä se sulle tuo mieleen? No, mä ajattelin, että hiljaisuudella on niin kuin tavallaan voisi ajatella, että sillä on 2 puolta, että toisaalta se hiljaisuus voi olla aika niin kuin negatiivinen asia, siis joku voi kokea sen sille ahdistavana ja niin kuin ikävänä asiana, että voi olla, jos oot niin kuin yksin ja hiljaisuudessa, niin se ei välttämättä aina niin kuin kauhean mukava kokemus ja moni ajattelee ehkä hiljaisuutta tällä tavalla, mutta sitten toisaalta hiljaisuudella on niin kuin tosi paljon positiivisia puolia, että se voi olla hyvin semmoinen rakentava asia, joka antaa lepoa, rauhaa, voimauttaa. Toisaalta se hiljaisuus voi olla semmoinen, joka selkeyttää. Ihmisten niin kuin hiljaisuudessa asiat selkeytyy ja pääsee niin kuin tietyllä tavalla mittasuhteisiin. Ja sitten se ehkä myös vähän niin kuin puhdistaa, että se puhdistaa ihmisen mielestä semmoisia turhia ajatuksia, sitä semmoista hälyä ja stressiä, mitä me koetaan. Että ehkä mä nyt ajattelisin, että lähtökohtaisesti kuitenkin niin kuin hiljaisuus on tämmöinen positiivinen voima, vaikka se voikin aluksi tuntua niin kuin vaikealta ja jopa ahdistavalta. Mutta oikealla tavalla käytettynä niin hiljaisuus on niin kuin äärimmäisen tehokas elämän tämmöinen voimavara, jota meidän kannattaisi käyttää enemmän hyödyksi. Ja kyllähän varmaan nämä, tai monet siis entisaikojen tämmöiset mystikot ja henkiset opettajat, niin heille kaikillehan tämä hiljaisuus ja tämmöinen eristäytyminen on ollut niin kuin keskeinen elämän sisältö. Ja tämmöinen
vanha erakko munkki Antonius Suuri tuolta, hän, eli silloin 400-luvulla, niin hän sanoi, että ihminen kun pakenee erämaan hiljaisuuteen, niin siellä ei ole ikään kuin mitään kuultavaa, ei mitään nähtävää muuta kuin oma sydämmin. Ja tavallaan sitähän se on, että kun puhdistaa itsensä pois kaikista näistä älylaitteista ja stressitekijöistä ja arjen kiireistä, niin sitten voi tarkastella sitä, että mitä sitä omasta sisimmästä löytyy. Onko se just se, mikä pelottaa siinä, että tavallaan se hiljaisuudessa, että sitten sä alat niinku tutkiskelemaan niitä oikeasti, mitä sulta sisältä tulee, ajatuksia tai tunteita? No varmasti se, mä luulen, että siis semmoinen hiljaisuus ei sovi kaikille ihan niin hyvin, että toisille se on jotenkin niin kuin luontaisaa ja helppoa ja on tottunut siihen, vähän niin kuin riippuen siitä omasta niin kuin temperamentista, luonteesta. Ja joillekin sitten se on vaikeaa eri syistä, että jos on kauhean vilkas ja tämmöinen ulospäin suuntautunut ihminen, niin sitten se hiljaisuus voi olla vähän vaikeampaa, mutta ainahan jokaiselle voi löytyä se oma tapansa, että jollekin voi vaikka niin kuin jooga tai joku tämmöinen toiminnallinen hiljaisuuden muoto, vaeltaminen metsässä tai tuntureilla tai joku tämän tyyppinen olla niin kuin se väylä sitten siihen hiljentymiseen tai kirjan lueskelu. Että ei se aina tarkoita sitä, että täytyisi niin kuin kauhean ankarasti istumameditaatiossa hiljentyä. Sehän on tosi voimakas. Vaikka onkin yksinkertainen, mutta tosi voimakas tapa hiljentyä. Et siinä vähän niin kuin pakotetaan itsemme niin kuin hiljaisuuteen. Mitä vinkkejä sä antaisit sitten, että niin kuin tunnistin itseni tuosta tällaisesta vilkkaamasta sosiaalisesta persoonasta, jolle se hiljaisuus on hyvinkin semmoinen, voisiko sanoa, että vaikea asia siinä mielessä, että sitä täytyy oikeasti harjoitella. Niin mitkä olisi semmoiset niin kuin kevyet, helpot askeleet siihen, miten pääsis sen niin kuin ymmärtämään siihen, että se hiljaisuus voi tehdä myös hyvää, eikä se tarkoita yhtään sitä, että sitten olisi tylsää? No ehkä se on itseään kuunnellen, että tavallaan siihen hiljaisuuteen aina liittyy semmoinen tietynlainen puhdistumishetki, että siinä alussa se tuntuu niin kuin vähän vaikealta. Et siinä täytyy vähän niin kuin tehdä työtä sen hiljentymisen kanssa. Ja toki niin kuin hyvä ohjaaja, vaikkapa retriitin ohjaaja tai meditaatio-opettaja tai jooga-opettaja, niin usein sitten auttaa siinä, että hän pystyy, niin kuin, että se ihminen tavallaan laskeutuu siihen hiljaisuuteen sitten helpommin. Ehkä se on hyvä ymmärtää, että se ei niin kuin aina tapahdu hetkessä. Ja sitten voi olla, että ihmiset odottaa myös sitä liikoja, että ajatellaan, ollaan niin kuin pettyneitä siihen, että ei tämä nyt tuntunutkaan siltä, miltä tämä piti. Kun sitten kuitenkin se hiljaisuuden ja tämmöisen meditaation hedelmät usein tulee esille jo ihan siinä arkielämässä, ei välttämättä siinä hetkessä. Että vaikka menee retriittiin hiljentymään, niin se saattaa tuntua niin kuin tosi tylsältä, mutta sitten kun sieltä tulee kotiin, niin sitten voi huomata, että tässä on ehkä jotain asioita loksahtanut paikoilleen ja ehkä nyt olo tuntuu niin kuin jotenkin vähän rauhallisemmalta ja levollisemmalta. Että se on niin kuin sitten se, mutta jos sä odotat, että se viikonlopun aikana niin kuin jotain ihmeitä tapahtuu, niin sitten saattaa pettyä ja olla niin kuin jotenkin vähän katkera siitä, että ei tämä ollutkaan sitä, mitä piti. Mitäs tällaiset hiljaisuuden retriitit, kurssit, mitä tahansa, niin miten niitä toteutetaan etänä? No me ollaan nyt tutkittu tässä viime vuoden aikana, että meillä on paljon tämmöisiä esimerkiksi arkiretriittejä, missä jokainen hiljentyy tavallaan kotonaan semmoisen tietyn ohjelman mukaan ja sitten kokoonnutaan niin kuin yhteen aina viikoittain säännöllisesti jakamaan sitä omaa kokemusta, että se on semmoinen, siellä ei niin kuin tietenkään arvioida sitä, vaan jokainen saa kertoa muille sitä omaa tietään ja se on niin kuin tavallaan tärkeä semmoinen ohjauspaikka. Ja näitä sitten tuossa viime keväänäkin koitettiin etänä. Et siinä on vähän haaste se, että miten sä löydät sieltä omasta kodista sen paikan. Et se netti, tälleen netin välityksellä tämä vuorovaikutus onnistuu ihan yhtä hyvin kuin missä tahansa. Mutta se, että kun mulla täälläkin taustalla tapahtuu kaikkea, tai jos mä oon kotona, missä lapset pyörii jaloissa, tai
on kaikkea meteliä ympärillä, se ei ole semmoinen seesteinen ympäristö, se koti, niin se on se, mikä siinä sitten haittaa eniten. Että sitä täytyy niin kuin miettiä, että miten se, niin kuin, että toisaalta tämmöinen etänä yhdessä oleminen on ihan yhtä helppoa kuin jos oltaisiin livenä tätä alan keskustelua ja muuta, mutta sitten just se, että kun ei ole sitä yhteistä tilaa joka tälle hiljentymiselle. Aivan. Mutta on niitä kaikenlaisia kokeiltu. Me jo vuosia sitten kokeiltiin semmoista retriittiä, just missä me jokainen oli kotonaan ja sitten meillä oli nauhoitettu yhteisiä tämmöisiä hiljentymishetkiä, virkepuheita ja muita. Ja toisaalta tämä netti mahdollistaa sen, että ei tarvitse olla niin kuin majoitustilojen armoilla, että jos joku retriitti, siellä saattaa olla satoja ihmisiä kodeissaan osallistumassa, että voidaan niin kuin, eikä tarvi matkustaa ja tavallaan se on myös ehkä halvempaakin ihmisiä, että tässä on, mä ajattelin, että tässä on paljon mahdollisuuksia ja kyllä ainakin meillä tullaan nyt tulevaisuudessa lisäämään tätä etäosallistumismahdollisuutta erilaisiin koulutuksiin, koska sitä paljon on kyselty ja nyt tämä viime vuosi osoitti, että ei tämä nyt niin vaikeaa ole, mitä on ajateltu. Miten viime vuosi, toiko jonkun tietyn aiheen tai tietynlaisia pyyntöjä kirkon puolelle, että mitä ihmiset kaipaa? No, ihmiset kaipaa ihan sitä yhteyttä. Mä luulen, että se on semmoinen, mikä varmaan pyyntö on moneen muuhunkin suuntaan, harrastustoimintaan ja kulttuuritoimintaan. Että meillä tämä meidän perustuote, eli messu, niin se on kuitenkin, vaikka se nyt jouduttiin siirtämään että striimeiksi ja muiksi, niin silti ihmiset kaipaisi päästä tavallaan paikan päälle olemaan niin kuin yhdessä toisten kanssa. Konsertit on esimerkiksi joulun aikana kauneimmat joululaulut, jotka on tosi suosittu kokemus siinä, että yhdessä mennään kirkkoon laulamaan joululauluja, niin sitä kun ei voitu nyt toteuttaa samalla tavalla, niin ihan varmasti niin kuin ihmiset olisi halunneet olla siellä. Ja toivottavasti ensi jouluna voidaan sitten taas laulaa yhdessä. Mutta tämmöiset perusjutut, että joitain sitten taas niin kuin on voitu toteuttaa. Mä ajattelin, että tässä nyt eletään tämmöistä aikaa, missä täytyy ajatella ihmisten turvallisuutta. Meillä on niin kuin ennenkin ollut kriisejä maailmassa, että kyllä me tästäkin selvitään, että kunhan nyt vaan maltetaan vielä hetki, niin kohta päästään palaamaan niin kuin semmoisiin normaalioloihin tai ainakin johonkin parempaan niin kuin tilanteeseen. Aivan. Kyllä. Miten piti kysyä vielä tuosta, kun teillä on noita luentoja meidän messuilla, niin mitä muuta te voisitte tarjota Minä olen messujen kävijöille? Tuleeko mieleen sellaista, mitä sinä suosittelisit ehdottomasti? Siis tarkoitatko sitä meidän ohjelmasta? Niin, tai siis kirkon puolesta ylipäätänsä, että meillä on hyvät luennot, mutta sitten, että jos ihmiset kaipaa vieläkin enemmän kuin pelkästään ne luennot, että haluaa jatkaa ikään kuin sillä yhteisellä palulla jatkossakin. No, mä oon itse jotenkin ajatellut, se vähän näkyy niissä meidän luennoissakin, että meillä on useita luennoitsijoita, ja me vähän halutaan niin kuin luoda semmoista keskustelua ja vuorovaikutusta. Se on nyt ehkä yksi semmoinen, niin kuin, mihin suuntaan haluaisin tätä kehittää, että me oltaisiin niin kuin yhdessä erilaisten ihmisten, erilaisia maailmankatsomuksia omaavien ihmisten kanssa niin kuin yhdessä tekemässä niin kuin näitä juttuja. Se on niin kuin ainakin musta semmoinen niin kuin pääajatus, että tämmöinen kiinnostava keskustelu syntyy siitä, että on niin kuin erilaisia näkemyksiä ja ajatuksia. Ja toisaalta tässä ajassa, kun yhteiskunta on tavalla tai toisella niin kuin jakautunut, vähän polarisoitunut, niin sitten myös tarvitaan tämmöistä niin kuin yhteistä keskustelua, dialogia ja toisten ymmärtämistä ja kuuntelua. Mä ajattelin, että ihan tässä henkisellä puolella myös niin kuin tämmöisiä teemoja. Et meillähän on muun muassa tästä, itse olen puhumassa tämmöisestä niin kuin feminiinisyyteen ja maskuliinisuuteen liittyvästä teemasta, joka on tällä hetkellä varmasti niin kuin monella tasolla kiinnostava ja ajankohtainen. Mutta myös semmoinen aihe, jota ehkä kirkossa ei ole niin kuin perinteisesti paljon puhuttu.
niin mun mielestä siitä pitäisi puhua ja se tapahtuu parhaiten niin, että se puhutaan yhdessä sitten niin kuin sellaisten ihmisten kanssa, jotka tähän asiaan on perehtynyt jo jotain muuta kautta. Aivan. Että tämä on niin kuin semmoinen, että toki meillä tietysti toimintaa on vaikka minkä, että siellä niin kuin, on vaikea sanoa sieltä mitään sit semmoista yksittäistä, mutta ehkä tämmöinen niin kuin yleinen ajatus siitä, että luodaan niin kuin yhdessä uutta, niin se olisi niin kuin hienoa. Joo. Miten sitten, jos on ihminen, joka ei kuulu kirkkoon, mutta haluaisi tulla tutustumaan kirkon palveluihin mihin tahansa, onko asia niin, että sydämellisesti tervetuloa, koska mä tunnen ihmisiä, jotka eivät kuulu kirkkoon ja he sitten sanovat, että eivät he kehtaa, koska eivät kuulu kirkkoon. No, kyllä mä sanon, että sydämellisesti tervetuloa, että ei meillä ole niinku mitään semmoista niinku Nyt vähän pätkii. Joo, näköjään. Niin, ei tosissaan, me ei kysytä mitään semmoista jäsenkorttia tai muuta. Ja sitten ainakin näissä jutuissa, mitä mä itse pidän, meillä on esimerkiksi niitä mystiikan akatemioita kerran kuukaudessa tuolla Triplassa fokuksen, seurakuntatila fokuksessa, niin siellä niin kuin tuodaan aika laajalla skaalalla erilaisten maailmankatsomusten mystiikkaan liittyviä kysymyksiä, ja kyllä mä luulen, että nekin kiinnostaa niin kuin yli tämmöisten katsomusrajojen, että siellä saa, niin kuin, ja mä ajattelin, että jotenkin sekin on niin kuin hedelmällistä silloin, kun se keskustelu on niin kuin semmoista vapaata, ja ei ole tavallaan tarvetta siinä, että jotenkin pitäisi määritellä, että mistä kukin tulee, että joillakin ihmisillä on vahvempi vakaumus kuin toisilla, ja sekin tietysti saa näkyä, että ei tarvitse olla myöskään siinä niin kuin täysin varma. Aivan. Kunhan hyväksyy sen, että toinen voi ajatella ja uskoa Joo. eri tavalla kuin toinen. Joo, kyllä. Joo, ja sekin on semmoinen asia, jota meidän pitää niin kuin opetella, että vaikka tuntuisi, että tässähän nyt niin kuin on tosi hyvä suvaitsemaan erilaisia asioita, niin sitten kuitenkin saattaa yllättyä myös siinä, että miten ajattelee. Ja aina on niin kuin hyvä olla semmoinen avoin, oppivainen niin kuin mieli, että haluaa niin kuin opetella ja kehittyä, niin kuin kasvaa itse, ihmisenä niin kuin näissäkin asioissa. Että mä uskon, että kukaan on niin kuin täydellinen myös. Joo, kukaan ei ole täydellinen eikä koskaan myöskään valmis. Aina voi oppia jotain uutta. Kyllä, kyllä. Kyllä. Hyvä. Hei, meillä alkaa aika loppua kesken. Sun kanssa voisi rupatella vaikka kuinka pitkästi, niin kuin viimeksi, kun kävin Valopäät-podcastissa kertomassa Joo. Minä olen messuusta, niin senkin jälkeen jatkettiin vielä keskusteluja. Ja ehdottomasti niin kuin suosittelen kaikille, jotka tulevat Minä olen messuille, virtuaalimessuille, niin tutustumaan myös kirkon ohjelmasisältöön. Ja sen tunnistaa siitä, että siellä lukee hiljainen tila, eikö näin ollut? Joo, ja meillä on siis meidän nettisivu hiljainentila.fi. Ja siellä tällä hetkellä nyt ei sitä ohjelmaa kauheasti ole johtuen tästä koronatilanteesta, että me yritetään tässä nyt syksyn juttuja kehitellä, mutta siellä kannattaa liittyä meidän sähköpostilistalle, niin sitten ainakin saa tiedot, kunhan me saadaan sitten ohjelma-aikatauluja lyötyä lukkoon. Että jos haluaa seurata tätä meidän ohjelmatarjontaa, niin siellä sähköpostilistalla se on kaikkein helpoin. Että sitä ei kyllä spämmätä kuin ihan muutaman kerran vuodessa, että siellä se on semmoinen aika kevyt sähköpostilista. Okei, mutta aina kun on asia, niin kannattaa laittaa viestiä, eikö vaan? Kyllä, kyllä. Kyllä, totta kai. Joo, ja yhteystiedot löytyy myös sieltä. Joo, hyvä. Hei Henri, tosi paljon kiitoksia, että olit mun seurana tässä ja muidenkin seurana. Ja jos kenellä tahansa tulee kysymyksiä, niin laittakaa tuonne kommenttikenttä ja katsotaan, jos Henri ehtii ainakin jossain kohtaa sitten vastailla. Mutta erittäin paljon kiitoksia. Nähdään taas. Kiitos. Kiitos, nähdään. Moi moi. Moi moi.